Huima on uusi alakoulun äidinkielen ja kirjallisuuden oppimateriaalisarja, joka lumoaa monipuolisuudellaan sekä digitaalisilla sisällöillään. Jokaisella luokka-asteella on tietty teema. Esimerkiksi kolmannella luokalla käsitellään ystävyyttä. Huiman oppikirjassa keskitytään lukutaidon harjoittelemiseen ja tehtäväkirjasta löytyvät kaikki opiskeltavat asiat kielitiedosta, kirjoittamisesta ja opiskelutaidoista. Jokainen oppikirjan jakso alkaa aloitusaukeamalla, jossa harjoitellaan muun muassa tunne- ja vuorovaikutustaitoja. Aloitusaukeamilta löytyvät myös Huiman hauskat jumppakouluvideot. Oppikirja on rauhoitettu kaunokirjallisten tekstien ja tietotekstien lukemiselle. Opettajan digiopetusmateriaalista löytyy monipuolisia työkaluja oppitunnin tueksi, kuten ääneen luetut tekstit, juonipiirrokset, sanaston harjoittelu, tekstin tulkitsemistehtävät ja kirjavinkkausvideot. Oppikirjan jaksot päättyvät media- tai kulttuuriaukeamaan, jonka kautta tutustutaan esimerkiksi elokuviin ja kirjastoihin. Huiman tehtäväkirjassa harjoitellaan kielitietoa, kirjoittamista ja opiskelutaitoja. Aloitusaukeamalla oppilas tutkii jakson tavoitteita sekä seuraa ja arvioi omaa etenemistään. Tietolaatikot ja niihin liittyvät tehtävät sijaitsevat tehtäväkirjassa. Kun asia on opeteltu, sitä harjoitellaan vaikeutuvan tehtäväsarjan avulla. Tehtäväkirjan asioita voidaan opiskella ja kerrata myös hauskojen animaatioiden avulla. Arttu-sovelluksella video- ja äänisisällöt avautuvat suoraan oppilaan mobiililaitteeseen. Digiopetusmateriaaliin sisältyy lisäksi huima määrä muita työkaluja opetuksen tueksi, kuten valmiiksi luetut sanelut, ilmaisu- ja kirjoitustehtävät, innostavat laulut sekä paljon muuta. Ota Huiman kanssa loikka vahvaan luku- ja kirjoitustaitoon!